Guys, say hello if you wanna get to my video. Say hello. Okay then. No niin, hello jätkät. Jos mistä Tesy täällä. Mä pyydän aluksi anteeksi, jos on low FPS simmää semmoinen. Mä vähän tietokoneen pöytäkoneeseen ja vähän tämmöstä niinku kommentaari tai tämmöstä tapausta. Otin mun pelin CSGO, tien lakaa, niinku mä sanoinkin. Kuitenkin otin tän tästä. Sen takia, että oli Watch Highlights, varmaan mun paras peli pelasin kavereitten kaa tässä on. Shellship, Make, Häkkyy ja Mie, ja sit joku, mä en tiedä jätkää. Joten, joo, aloitetaan tämmöstä. Ja mä tiedän FPS on 2.15 ja niin edespäin, mutta en mä voi sille minkään. Mulla on vähän mun tietokoneen tämmösen surkeeseen, kun en mä enää pöytäkoneen mitä tee. Ja hän voi, ei tuo enää videot niin paljon, mut tässä näette vähän se ihania lage epäspor highlightti. Nää highlightteja mitä on parhaimpia, mut kuu hajottaa kuitenkin. Just tämmöstä settiä. Mä tyyli ammu yhden mä kuolen, mä ammu yhden mä kuolen, mä ammu yhden mä kuolen. Tää on tämmöstä ollut aina vähän multa tää pelaaminen. Sit jossain vaiheessa rupee menee hyvin. Oho, kännykkäkin tippuu pöydältä. Joo, yksi edu. Next highlightti, hetken päästä. En kuollut vielä ihmää. Toinen tappo, tuommoiset ihan lagit, johtu netistä. Sit taas yksi siitä. Taas vähän fast forwardia. Make ampui yhden. Tyhjetti. Terroristille yksi voitto. Ihan tämmöstä perussettiä kavereitten kaa pelataan. On jossain vaiheessa peli toinen. Ja niin edespäin, mut joo. Siitä yksi. Sit kohtaus varmaan fast forward. Se oli nopea erä. Serpsi heittää yhden hetu tosta umpilla. Meikä tulee tehdä yksi. Sitten varmaan taas kuolen tai jotain vastaavaa. Eikä nyt tuleekin seuraava highlight jo. Tää nopea tempos tämmöstä. Kakaa. Joo, sit yksi. Häkkiä heitti yhden. Eikä heitti toisen. Taas vähän mitä? Vähän nopeet tämmöstä eteenpäin tempoa. Sit yksi. Sitten on nää yksi vihollinen vielä, näkee seuraava erä. Tässä meikä on toisena. Heittämästä miettii. Ammu sit yhden edun. Ammu varmaan puoli metriä päätä ylöspäin, mutta tää on tää ase vähän tämmönen. Seuraava highlightti. Hei tästä myös. Sieltä ihan randomille jonkun. Ja taas teruille yksi voitto. Nyt taas vähän fast forwardia. Seuraava highlightti. Varmaan ehtinyt myös erää loppuun, kun meikä on tällä kaveri heitti, että lähtää pommi. Selvitään vielä tän puolella toiseen erään. Tässä vähän hidastusta. Kato, siellä on jätkä ja heitä taas teruilla yhden erän voittoa. Ihan nättiä. Make jotenkin koko aika tuolla, että terroristiin ja Make on siellä muussa tai vastaavaa. Silti Häkki on ensimmäisen, Mie toisen ja kolmanteen, tai Shutch, ja Make neljänteen. Sieltä heitti vähän taas tuommoista pikkusettiä. Taas vähän highlightia, puolivaihtuu CT:lle. Meikä rupee leikki tuolla parretteen. Bardetta. Syseitä final killi. Ja CT:lle yksi voitto, eli meidän puolelle. Vähän lisää tämmöstä, ihan nättiä. Ihmis mä oon kuollut vasta nyt tän pelin aikana 9 kertaa, mikä on aika hieno. Sitten vähän double, nyt taitaa tulla 10. kuolema. Tämmöstä perussettiä. Nyt taas kelataan vähän. Meikä on taas sitä auki, vai mikä tää on. Kuitenkin tän kaa pelaa täysin, mä tykkään tästä aseesta, on hyvä pelaa. Varmaan taas fast forward. Jep. Mä tykkään tästä mun FPS.
Siitä koitan, en osu. Koitan toiseen, en osu vieläkään. Sitten ihan kummallisesti tosta heitän vaan niinku wallbangin tyhjyyteen. Eikä edes tiedä mihin mä ammun. Mikä edes niinku tajunnut oli äsken. Sit heitän taas tästä lähin nätiin. Tosta hedu. Lautojen välistä jotain. Se ei teillä voittaa. Sitten taas jatketaan matkaa jostain kuin viimeistä päivää. Siitä yksi avikalla. Toinen vähän mokkaas kun mä kehtin ampua se mua ennen. Terut voitti. Meidän tiimille voitto. Tää videos tässä. Ja meikä tekee näitä lisää, mut nähdään ensi videossa. See ya.